Sitten mennään. Helsinki Northern Lights on takas. Kakkoskaus on just aloitettu. 11 peliä pelattu. 8 voittoa. Ihan uskomaton starttikaudelle. Tähän alkuun käydään vähän läpi, mitä mä tein tässä ennen kuin mä aloitin liven. Koska mä tein muutamia juttuja tässä off-streamissä, koska tässä franchisessa on niin monta eri asetusta, mitä täällä voi tehdä, mitä voit muokata. Ja näitä kaikki mä en viitti tehdä livessä, koska se menee sitten vähän tylsäksi. Ensinnäkin mä kysyin jokaiselta meidän kenttäpelaajalta sopivuutta tähän järjestelmään. Että ne niin kuin jokainen sitoutuu siihen coachin pelitapaan ja me oltaisiin valmiita voittamaan. Ja se sai meidän ketjujen kemioita pikkasen ylöspäin. Ykköskentässä kukaan ei halunnut muuttaa mitään, mutta ykköskenttä on toiminut hyvin, niin se nyt ei ole silleen probleema. Kaikilla on 13 peliä, noin 20 pistettä, plus 2 kemia on toiminut hyvin siellä. Neloskentässä ketjun kemia on 0. Kukaan täältä ei halunnut sitoutua tähän pelitapaan enemmän. Mä olin vähän pettynyt. Pitää katsoa neloskenttää, pitää silmällä, että jos tää kenttä ei suorita, niin sitten mennään tekemään tradeja. Mutta tähän asti tää kenttä on plussalla ja ihan hyvin tehoja kaikilla. Niin se on kuitenkin ihan ok, jos ne pelaa niin. Ja kolmoskenttä, Kiviranta, Kotkaniemi, Kakko. Kaikki oli valmiina muuttamaan jotain. Tää kenttä ei ole pelannut hyvin tähän asti. Kato, 1 piste, 3 pistet Kakolla, Kivirannalla 4 ja plus-miinukset on hirveästi pakkasella. Jokainen oli valmis muuttaa niiden pelityyli pikkasen. Ja tää kenttä saanut +3. Mun mielestä tää oli niinku 0 vai +1 viime jaksossa, joten tosi isoja plussia. Kakkoskenttäkin sai +2. Patrick Kane oli valmis. Vanhana miehenä haluaa velvoittaa Stanley Cupin, sitoutua tähän pelitapaan, mutta Granlund ja Lundell ei. Ja Lundeli varsinkin pitää silmällä. Joku sanoi hyvin kommenteissa viimeksi, että Lundell ei pelannut viime kaudella hyvin, eikä aloittanut tätä kautta hyvin. Niin ehdottomasti pitää saada vähän parannusta Lundelin peliin. Ja pakistossa, hei. Mä sain tosi paljon kemioita ylös noilla pelitapa niin sitoutumisilla. Spurgeon halusi parantaa, Trouba ja Jokiharju oli ihan inessä. +3, +2, +2. Äijät, voiks tää sama formi jatkua? Koska mulla on fiilis, että tällä jengillä ei me mikään ennakkosuosikki olla, mutta ehdottomasti playoffeihin, ja me voidaan yllättää playoffeissa. Tää on vähän niin kuin Jukka Jalosen Leijonet, että ei ehkä paperilla mikään paras, mutta pari staraa, Mitch Marner ihan uuteen lentoon päässyt, kun jo pääsi Torontosta pois. Ja tämmönen tasaisen hyvä nippu. Bobrovski maalis, meillä on Stanley Cup-kokemustakin maalis, ja Annunenkin on noussut 83. Niin kuin loistavaa. Sitten off-streamissa mä myös hommasin ton Aatu Jämsenin joukkoja, se kakkosrundin pikkiä. Sai jo vähän lisää prospekteja tänne AHL. Jämsen on 69 overall top 6 potentiaalin hyökkäjä. Meni hyvin sit kakkosrundin pikistä 1-1. Mutta hei, nyt on aika jatkaa kautta. Vielä ennen kuin jatketaan, niin mä näytän teille sarjataulukon tällä hetkellä. Me ollaan Metropolitan Divisioonassa tällä hetkellä toisena ja koko NHL:ssä me ollaan 5. vaan pisteen perästä kärkeä. Mutta 1/8 kautta vasta pelattu, eli ei nyt niin kuin, ei ihan liikaa nyt ylireagoida, että pitää olla varautunut, että tulee varmaan niitä huonompiakin hetkiä tässä kauden edetessä, mutta mennään kuukausi eteenpäin, 8-3 tällä hetkellä rekordi. Katsotaan, miten jengi. Ja jatkaako jengi tätä virettä? Islanders vastas. Rankkari häviö Islandersille. Ai. Dallasit 5-0 voitto. Devils seuraavaksi. Mitäs sieltä pyydetään? Kingsi heittää nelosrundin 2-4 Greenwayn, Kuhtaa ja Tuomala. Ei, noi on mun Suomi-prospekteja, ei missään nimessä tehdä noin. Kykyjetsien puhelu. Yleisesti ottaen varattavina on hyviä tulokkaita. Siis täytyy sanoa, että joka franchise-kausi, mitä sä ikinä vedät, niin tää Kykyjetsiä sanoo, että se prospect pool on hyvä. Et mä en kauheasti kiinnitä huomioon tohon. Mutta 3 ottelun voittoputki, loistavaa. 4 ottelun voittoputki, Minnesta vastas. Minnestalle tuli häviö. Mutta hyvin ollaan voitettu matseja. Chicago haluu Rimpisen, ei missään nimessä. Kyllä Rimpinen, ehkä tulee olemaan joukkojen backup jossain vaiheessa. 14-4-2. Hyvän näköistä. Calgary seuraavaksi. Jos tää jengi suorittaa näin, niin okei, Spurgeon haluaa jutella. Mitä Spurgeonilla on asia? Olen keskittynyt opettelemaan pelipaikan, mutta en usko sen sopivan enää peliin. Niin tää on paha. Viime jaksossa mä sanoin Spurgeonille, että jos se pystyisi pelaamaan righty äijänästä vasenta puolta, niin olisi loistava, koska meillä on 4 oikealta ampuvaa pakkia, mutta ei onnistunut Spurgeonille. Mutta mä pidän sen siinä vasemmalla. Katsotaan vaikuttaako se joukkojen tuloksiin. Ei näköjään, ei ainakaan näytä siltä, koska 9-2 voitto heti Vancouverista.
16-6-2. Mä luulen, että mä voin simuloida vieläkin. Mennään nopeasti katsoa jengin pisteitä, mutta tosi hyvä tilanne tällä hetkellä. Aivan loistava tilanne tällä hetkellä. Ja me ollaan ehkä vähän niinku aikataulua edelläkin jo. Että kakkoskaudella ollaan tämmöisessä vireessä matkalla kohti pudotuspelejä. Marner, Laine, Rossi, aivan loistava ykköskenttä. Rossillakin on sopimusvuosi. Kaverilla on 37 pistet 24 peli ykkösen keskellä. Aivan uskomaton pelaaja. Viime vuonna oli se loistava trade, mikä tehtiin Minnestan kanssa. Granlund, Kane, Lundell. Täytyy vähän sanoa, no siis ihan ok pisteet, mutta plus-miinuksessa miinukselle, että ei pelaa voittavaa lätkää. Ja vaikka Spurgeon sanoo, että se vasenpakki ei oikein lähde, niin silti +9 plus-miinuksessa. Eli mä en nyt ihan usko tuohon Spurgeoniin, kun se sanoi, että se ei osaa pelata tuossa vasemmalla. Mutta tarkkaillaan tilannetta. Okei, neloskenttä vieläkin pelannut hyvin, mutta mikä täällä kolmoskentällä on? Kiviranta -6, Kotkaniemi -7, Kakko -5. Ja kaikki näistä saa vielä nyt pluskemiaa. Voi. Mä tykkään mun Suomi kolmosesta, mutta ei saa mikään. Jos me halutaan pärjää playoffeissa, niin mä oon huomannut mun edellisissä franchise-modeissa, tää on pakko korjata. Ei voi olla miinuskenttiä pudotuspeliin mentäessä. Molemmat maalivahdit pelaa hyvin. Ja itse asiassa Annunen, vaikka Bobby on selkeä ykkönen, mutta silloin kun Annunen on päässyt sisään, niin on itse asiassa pelannut jopa paremmin kuin Bobrovski. Sitten KK keskellä. Kotkaniemi pelaa keskellä. Ja me johdetaan meidän divisioona. Täydellistä. Eli meillä on niinku ihan superstartti ollut tähän asti kautta. Mennään sitten seuraava kuukausi eteenpäin. Jos Rossi pelaa noin, niin mun isoin sopimus, joka loppuu kauden jälkeen, on nimenomaan Rossi. Niin mä haluaisin kesken kauden ja vähän alkaa neuvottelemaan sen kanssa ja katsoa vähän paljon se tulee pyytämään. Mä en oo edelleenkaan vaihtamassa noita Suomi-prospekteja mihinkään. Mut hyvin voitetaan pelejä. Aivan loistavaa. Boston vasta seuraavaksi, häviö sieltä. Vegas, voitto. Mä rupeen niinku uskoa tähän jengiin pikkuhiljaa. Tulee mieleen vähän semmonen, tiiäksä, 2019 Leijonat. On tässä joukkueessa ehkä vähän enemmän starapotentiaalia, mutta tiiäksä, semmonen tasaisen hyvä joukkue. Kuitenkin Mitch Marner on ainoa supertähti tässä joukkueessa. Vaikka Rossi lyö kyllä itsensä läpi aika kovasti tällä hetkellä. Tossa on itse asiassa Florida-peli tulossa. Otetaan tää Florida-pelin paussi. Florida, nimittäin kattokaa tätä. 26, 5 ja 3 Florida. Meillä on 23, 9 ja 3. 2 NHL parasta joukkuetta nyt vastakkain. Tää on todella hyvä testi. Me tiedetään, että Florida, niin kuin oikeassakin elämässä, on tämän simulaation ehkä se kovin joukkue. Molemmissa mun Montrealin ja Toronton franchiseissa tää jengi tiputti mut kerta toisensa jälkeen. Okei, ensimmäinen erä Floridaa vastaan. Ja sieltä Spurgeon. Höpö, et osaa pelaa vasemmalla. Häkki heiluu viivasta saman tien. Toinen erä. 3-2. Lundell kakko. Noni, kakkos- ja kolmoskenttä, jolta mä nimenomaan vaadinkin enemmän tehoja. Loistavaa. Katsotaan kolmas erä, pystytäänkö me hoitaa tää Florida tästä näin. Johetaan laukauksissakin. Floridan tilastot näytti siltä, että ne on varmaan NR:n ykkösjoukkue. Niin tää olisi massiivinen voitto. 3 minuuttia kellos, 2 minuuttia kellos, viimeinen minuutti. Noin! Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Uskomaton voitto Floridasta. Ja antaa kyllä hyvää fiilistä jengin kannalta. Mitä sanotte chatissa? Onks kannu? Mä en halua nyt ylireagoida. Tää on vasta meidän toinen kausi näistä 5 kaudesta, mitä me pelataan. Mutta tällä hetkellä on kyllä todella loistava tilanne. Mennään päivittää ja ylläpitää, koska mä oon näitä pikkasen tehnyt, mutta aitiot ja vessat ei ole vielä korjattu. Vessat vähän vuotaa, niin se ei ole kyllä kiva, kun jengi tulee hallille ja homma ei toimi. Mutta meillä ei ole varoja korjaa näitä vieläkään. Ehkä me saadaan niitä jossain vaiheessa. Katoin noita siis vähän ennen striimin alkua. Ja sitten mä näytän teille tämän jengin sopimustilanteen nyt ylipäätään, mikä tulee olemaan seuraavana kesänä. Ehkä me niinku enemmän tullaan katsoa tätä sitten off-seasonilla, mutta mä nyt näytän tämän teille nopeasti. Eli täällä on sopimukset siellä. Katsotaan siellä mielenkiinnosta. Rossilla siis 6,5 miljoonan sopimus tällä hetkellä. 90 overalli jo loppuu tähän kauteen. Katsotaan mitä se pyytää. Rossi 11,2 miljoonaa.
Oho. Se haluu Mitch Marner rahoja. No, ei pidetä kiiret Rossin kanssa. Katsotaan, miten kausi etenee. Mutta tällä hetkellähän kaveri vetää ihan älytöntä kautta, aivan uskomatonta kautta. Niin kyllä tämä Rossi Marner putkapari on semmonen, että mä haluaisin kyllä pitää ton kimpassa, mutta ei vielä reagoida tohon. Spurgeon on kans free agent, mutta se on 36-vuotias. Niin mä en siihen halua reagoida. Sama Kane. Ehkä Spurgeon ja Kane mä oon varautunut siihen, että ne ei jatka enää tämän kauden jälkeen. Muuten on joukkue aika lailla kiinnitetty ja meillä on vain 2,5 miljoonaa palkkakattoa. Eli periaatteessa siis noista esim. Spurgeonista ja Kaneista, niin niistähän tulisi rahat sitten tuohon Rossiin. Aika pitkälti. Mutta nyt keskitytään tähän kauteen. Eikö mennä eteenpäin vaan? Mutta pitää toivoa, että Rossikin olisi sitten tykännyt tästä Suomesta. Ehkä se antaa meille vähän siimaa tossa palkassa. Mutta mennään hei suoraan. Mä voin lopettaa tämän simuloinnin sitten kesken, jos se ei lähde, mutta simuloidaan suoraan 2 kuukautta. Jos tää jengi voittaa näin, pärjää näin hyvin, niin eihän mulla ole tässä mitään muutettavaa tällä hetkellä. 24, 10 ja 3. Ja tämähän olisi loistavaa, että me saataisiin runkosarja näin nopeasti pakettiin. Taas 3 ottelun voittoputki, niin sitten me päästäisiin aloittaa pudotuspelitkin jo tässä jaksossa. 4 ottelun voittoputki Toronto vastassa ja aina hyvä voittaa Toronto. Dallas. 7 pelin voittoputki. Mikä joukkue tää on? Siis tämmöistä runkosarjaa ei ole varmaan koko vuonna mikään mun franchise-mode-jengi pelannut vielä. Montrealilla mä sain 2 kertaa sen 60 voittoa ja nyt tuntuu, että me ollaan niinku aika samassa tahdissa. Helsinki Northern Light, Suomi syttyy. Ilta-Sanomat kirjoittaa otsikkoa. GM Tammenpäätä kehutaan. Oh my god. Sieltä tuli häviö Seattlelle, mutta silti, silloinkin... Oho! Sheldon Keefe on erotettu. Hetkinen. Eihän me voida tehdä coachimuutoksia tällä hetkellä, mutta Sheldon Keefe, Toronton vanha valmentaja. Käydään katsoa sen palkkapyynti, koska yksi iso ongelma, mikä tässä joukkueessa on ollut, niin on ollut toi coachi. Valmentajahenkilökunta. Mullahan on siis B-coachi, ja tehän sanotte tässä pelissä, että pitäisi periaatteessa olla A-coachi, jos haluaa voittaa, mutta tällä hetkellä toi B-coachi toimii mulle, niin ei siihen nyt tarvii silleen kyllä reagoida. Mutta käydään katsoa toi Sheldon Keefe nopeasti, että mikä se on miehiä. Mä en edes tiedä, mistä mä näen ne vapaat coachit. Onko siellä silleen mitään väliä? Me kuitenkin pärjätään jo. On liian pitkään täältä halu etsiä sitä. No joo, ehkä me jatketaan vaan simulointia. Mä oletan, että Keefe olisi kyllä A-coachi, mutta meillä ei ole muutenkaan palkkakattoa. Ja eihän me voida edes antaa meidän coachille monoa tommosen startin jälkeen. Siis ei vaan voi. Iltalehti, GM Tammenpään pidätetty. Mitä? Ei kun pidetty, no niin mä mietin. What? Mietin, että ei nyt mitään pidätyksiä kuitenkaan. Hei, simuloidaan trade deadlineille. Chatissa sanokaa, haluatteko te tälle jengille muutoksia vai meeks mä tällä? 34, 14 ja 5. Käykö mä hakee jotain testi, tai siis jotain vahvistuksia trade deadlineilla, vai mennäänkö me tällä? Tuntuisi tyhmältä nyt vaihtaa mitään, kun jengi suorittaa näin hyvin. Mä just lopetan simuloinnin ennen trade deadlinea, niin voidaan sitten vielä katsoa erikseen, että kuka on suorittanut ja kuka ei. Ehkä jos joku kolmoskenttä niin kun ei suorita, niin mä voisin vähän katsoa. Muutoksia, ei tarvii muutoksia. Tällä mennään, älä tee mitään. GM Ekil jäänyt verot maksamatta. Vahvistuksia. Joo, aika 50-50 sanotte chatissa kyllä. No, katsotaan. Simuloidaan tuon Washington-peli ja sitten mennään kattoo joukkueen tilastoja. Mutta tosta jo ennen trade deadlinea, siis tää on aina niinku loistava joukkueen merkki. Ennen viimeistä vaihtopäivää, jos sä saat 40 voittoa täyteen, niin silloin on kyllä pullat loistavasti uunissa. Joukkueen pisteet Mitch Marner. Oikein. Kaveri pelaa elämänsä kautta. 62 peliä, 78 pistet, 31 kaappia tässä vaiheessa. Marner on päässyt eroon siitä Toronton jotenkin siitä mediapaineesta, siitä huonosta ilmapiiristä, Matthewsista, Nylanderista ja joukkueen starana niin on ottanut niinku joukkueen reppu selkää. Rossi plus 29, aivan uskomaton ykköskenttä. Vähän vettä tohon. Ja nyt vihdoinkin kakkoskenttä on ruvennut suorittaa. Kattokaa! Lundell, Granlund, Kane.
Vajaa piste per peli ja yli +10. Aivan loistavaa. Vihdoinkin me ollaan saatu kakkoskenttä herätettyä. Patrick Laine, pikkasen huonontanut tahtia ykköskentässä siitä alkukaudesta, mutta ihan ok tehoi silti. Ja tää Rossi Marner Laine-kenttä toimii, niin turha sitä sit lähtee muuttamaan. Spurgeon mun paras pakki. Vaikka kaveri sanoo, että se ei tykkää pelaa siellä vasemman pakin tontilla, mutta homma toimii. Ja sit tullaan joukkueen ongelmiin. Kotkaniemi -11. Jesperi, hei. Kiviranta -4, Sandi -3. Neloskenttäkin on miinuksella. Eli jos me niinku mietitään trade deadlineille, että mitä me voitais katsoa, niin se olisi 3. ja 4. ehdottomasti. Bobikin ottaa kyllä mustaa kiinni. Mennään katsomaan vielä meidän divari. Me ollaan Columbus. Columbus johtaa meidän divisioonaa. Anteeksi, mutta me ollaan siinä selkeästi toisena perässä. Ja mehän ollaan käytännössä varmistettu jo pudotuspelipaikka. Me ollaan 3. koko NHL:ssä. Meillä on pieni chanssi voittaa tuo President's Trophykin, eli eniten pisteitä runkosarjassa. Mutta Rahantuloa ei voi estää! Teppo! Moi, ois kiva, et vastaat kun käytin kaikki. Moro Honkanen, miten menee? Kiitos 250. Siinä sulle vastaus. Noniin. Siis 3. kenttä on +3, mutta nää ei silti suorita. Mut 82, 84, 8, mä en ymmärrä, miksi tää kenttä ei ole muka parempi. Periaatteessa mä voisin vaihtaa, tiiäksä, jonkun Folignon, Kivirannan tai Armia ja Kakoon, jos se toimisi paremmin. Ehkä mä teen niin, jos me ei trade deadlineille saada muutoksia. Mut mä voisin vähän katsoa, olisiko tuolla trade deadline, eli viimeisen vaihtopäivällä jotain parannettavaa. Sieltä Anaheimillekin voitto. Me voitetaan kyllä niin paljon, että haluuks mä muuttaa tätä? No mut hei, me ollaan... Säilytetään nykyiset vaihtoehtoiset pelaajat. Avataan tää viimeinen vaihtopäivä. Onks täällä ketään semmoista 3. kentän herraa? Ai, Sam Bennett. On pelannut uskomattomat playoffit IRL:ssä. Tulis tuolla Larsia kyynärpäällä. Mä en oo vieläkään unohtanut sitä Irlis, mutta olis kyllä loistava lisä. Olis aivan loistava lisä tälle joukkueelle. Teuvo! Hei, come on. Teuvo Teräväinen. Rahantuloa ei voi estää! Hyvin, entä sulla? Hyvin menee Honkanen. Kiitos paljon 250 taas. Okei, Teräväinen on suojattu. Se ei itse asiassa halua tulla Helsinkiin. Mä en pysty painamaan X:ää tästä. Se ei halua lähteä. Okei. Philip Donald olisi täällä, mutta se ei mun Montreal franchisessa ollut hyvä, pitää muistaa se. Katsotaan nyt. Sam Bennett olisi saatavilla. Mutta hei, 8,3 milliä 4 vuotta jäljellä. Tää soppari on aivan liian iso. Ei. Mun rahat menee Rossiin kuitenkin kesällä. En mä voi sitoutua Sam Bennettiin. Mä tarvitsin ehkä semmosen täsmä 3 äijän, ja toi ei todellakaan oo sitä. Vitsi kun Teuvo olisi täydellinen. Sitten katsotaan vaan ketä on saatavilla. Andersen, meillä on veskarit. Ryan O'Reilly. Just tämmönen vuosi jäljellä 4,5 miljoonaa. Stanley Cup-kokemusta. Siis Ryan O'Reilly olisi todella hyvä lisä tuohon 3. kenttään. Mulla on kans, muistatte Northern Lightsin sääntö tässä franchisessa, että puolet joukkoista pitää olla suomalaisia. Mulla on mun mielestä tällä hetkellä rosterissa 11 suomalaista, niin yhden O'Reillyn just sallis sinne. Kaveri pelaa -16 kautta, et ei oo kyllä pelannut hyvin, mut 20 häkkiä. Se on tehnyt tehoja. Ei voi estää! Voitko tilaa mun kanavan? Ei self-promo täällä. Kiitos kuitenkin 250. Kemmellä. Ketä me annettais tosta O'Reillysta? Vaihtoarvo, katsotaan tosta noin. Se on aika pieni kuitenkin loppujen lopuksi. Kuka vois matchaa siihen? Siis mä mietin vähän tämmöstä, tiiäksä, Kotkaniemi. Jos Kotkaniemi menisi vaikka suoraan Ryan O'Reillyin. Silloin kyllä toi lauseke. Ketäs muuta siinä 4. voisi olla? Osaaks Kotkaniemi pelaa laitaa? Ei osaa. Mut vähän tuntuu, että mä meen kyllä tällä. Kotkaniemi on ainoa. Jos Kotkaniemi haluaa luopua tosta
jos Kotkaniemi haluaa luopua tästä lausekkeesta, niin mä olisin kyllä valmis vaihtaa sen Ryan O'Reillyn. Koska nyt, jos kolmoskenttä me saadaan toimimaan, niin oikeasti se isoin ja kirkkain pokaali olisi mahdollista. Come on Jesperi. Keskustellaan sopimuksesi lausekkeesta. Entä lausekkeeni? Voitko antaa meille päivitetyn luettelon joukkueesta, johon haluat tulla vaihdetuksi? Ai. En odottanut tätä, tunnen olevani asettanut tänne hyvin, enkä halua mitään vaihtoa. Tää on surullista. Tossa näkyy alkuruudusta sopimuslauseke, mutta sit Chicagon kautta pystyt hankkimaan sen. Niin Teräväisen. No mä voin kokeilla, mutta äsken ei kyllä Teräväinen ainakaan tossa ruudussa onnistunut, mutta jos sä puhut totta, niin sitten oi, nyt meni väärään joukkueeseen. Emme Karolainasta kuitenkaan. Teuvo olisi just hyvä lisä. Teuvo Teräväinen. No okei. Olit oikeassa. Kyllä se Teuvo sittenkin. No mä mietinkin, että miksei Teuvo haluaisi mukaan Helsinkiin. Mut ketä me annetaan Teuvosta takaisin? Onko se Kakko sitten? Kakolla aika pieni diili. 2,5 milliä 2 vuotta. Teräväisellä olisi vaan vuosi jäljellä. Teuvo olisi kyllä loistava lisä. Mut Kakolla ei ole vielä läheskään tarvittavaa vaihtoarvoa tohon Teräväiseen. Mä en tiedä, miten mä saisin ton toimivaa. Kivirannalla on ihan liian pieni, niin mä en edes rupea miettiä sitä. Itse asiassa se on aika sama kuin Kakolla. Itse asiassa todella sama kuin Kakolla. Laitetaan itse asiassa Kiviranta tohon mieluummin kuin Kakko. Eli jos Kiviranta Teräväinen ja sit mä annan Chicagon Rebuild. Hei, peli jääty. Noniin, ei jäätynytkään. Chicagon Rebuild modessa niin aivan varmasti haluis siis haluis noita draftipikkejä. Meillähän on näitä monta. Varausvuorot. Meillä on tältä vuodelta meidän ykkönen vielä. Oisko Teuvo ykkösen arvonen? Tämän vuoden ykkönen. Hei, meillä on jämä ykköskierroksen varaus. Ja me ollaan nyt niinku ennalta aikataulusta voittamisen suhteen Joel Kiviranta ja ykkösrundin pikki Teuvo Teräväiseen. Mä jopa annan tässä vähän enemmän kuin Chicago tuossa vaihtoarvomittarissa. Otetaan Chicagosta vielä takaisin joku. Haluuks ne vaihtaa, tiedätkö joku 6 meille? Joku tämmönen. Joo. Teräväinen, 6, 1, Kiviranta. Katsotaan meneekö läpi. Hylätty. Okei, te sanotte, että mä annan ylihintaa, mutta kyllä Chicago Teuvo Teräväinen olisi ihan maaginen lisä tähän joukkueeseen. Olisi ihan uskomaton. Se rooli on jo kakkoskentän hyökkääjä, mutta kyllä me saadaan se toimimaan. Kyllä mä oon valmis. Kiviranta 1, Teuvo Teräväinen. Noin. Vaihto on hyväksytty. Ehkä voi sanoa, että pieni ylihinta, mutta muistakaa, että toi ykkösrundin pikki olisi vasta niinku ykkösrundin häntä. Okei? Ja Kiviranta siihen Teuvo Teräväinen. Kyllä mä sanon, että siinä formissa, missä tää joukkue on, niin toi oli loistava treidi. Eli Teuvo Teräväinen, kolmoskenttä. Toivotaan, että Teuvo saa tän 3 kondikseen. Miksi täällä on muuten, hetkinen, onks mun Lundell ollut ykkösessä? Ei, kun niin se meni ton Teuvo-treidin takia. Joo, vaihdetaan toi takaisin. Katsotaan, ettei pakistokin mennyt. Joo, tää on tyhmää, että nämä pakistot menee uusiksi jostain syystä joka kerta, kun sä teet treidejä. Tai nämä kentät. Eli Kristensen pois, mitä sä teet täällä oikeasti? Jokiharju sinne, niin ei kyllä nyt samat kentälliset pysyy, millä me ollaankin voitettu. Trouba Sandin, P. Spurgeon, Mikkola Jokiharju ja sitten Teräväinen Kotkaniemi Kakko. Kyllähän tää oli niin kuin, me ei tehty isoja muutoksia trade deadlineilla, mutta pitäisi olla just sopiva. Mä menen vielä juttelemaan Teuvo Teräväiselle, että jos se pystyisi sopimaan tuohon kolmoskenttään. Se on tällä hetkellä kakkoskentän pelaaja, mutta Teuvo, jos sä olet voittaa se Stanley Cupin, me tarvittaisiin sulta sitä kolmoskenttää. Pelaaminen kaukalossa, sopivuusjärjestelmään, please Teuvo. Kamo! Tiedän, että suoritu hyvin. Jos uskot, että taipumuksesi yhteen sopivit, joo, ihan sama. Teuvo on valmis. Haluamme sinun hyväksyvän valmentajan taktiikkajärjestelmän kolmosketjulle. Todella iso. Kamo. Noniin, jes. Rahantuloa ei Teuvo voi on valmis. estää! Eki kokkaa huolella näköjään. Come on Marsone, kiitos 5 eurosta. Kokataan!
Toipa hyvä fiilis. Fanit uskoo. Onks meidän vuosi? Onks Northernlightin vuosi? Huhhuh. Ai. Noniin, hei. Mennään päivällä eteenpäin. Ja siellä on muuten Chicago vasta seuraavaksi, joka on Teuvo Teräväisen vanha joukkue. Meidän on pakko mennä kattoo, miten tää peli menee. Come on, Teuvo, näytä niille. Jai. Ensimmäinen erä. Chicagolle nyt ei voi hävitä 3-1. Rossi, Marner, Peach. Toinen erä, 3-1 vieläkin ja kolmas erä. Tää on varmaan ihan easy. Sieltä 7-4. Laine painaa, Marner painaa. Marnerille hattutemppu tässäkin pelissä. Mitch Marner. Oliko sittenkin se Toronto sydän? Jes, ei tässä. Mä pystyn suoraan oikeesti simuloimaan kauden loppuun. Ja mennään pudotuspeleihin tässä jaksossa. Tää on mennyt niin nopeasti. Kausi on mennyt niin hyvin, että eihän mun tarvii muuttaa tässä yhtään mitään. Eki ulos. Mitä te selitätte, hei? Kuka olisi uskonut toisella kaudella Helsingin Northern Lights on tämmöisessä vireessä? Kausikorttien markkinointi on alkamassa. No mehän ollaan myyty niistä jo hyvin. Joo, säilytetään nykyiset lippujen hinnat. Ne on loistavat. Yli 50 voittoa me nyt ainakin saadaan tässä runkosarjassa, mutta katsotaan kuinka korkealle me voidaan päästä. Toi meidän divarihan olisi iso voittaa. Jostain syystä Columbus voitti meidän divisioonan, tai johti meidän divisioonan. Mä en tiedä, mitä Columbus on duunaillut tässä kesällä. Milloin NRI vaihtaa ton hokiklubi Utah Mammuttiin? Se on ensi NRiin sitten. Niitä ei kesken kauden ikinä muuteta. Hei, kuka tuli keskustelemaan? Coachi! Tavoitteemme oli päästä pudotuspeleihin tällä kaudella, ja nyt olemme virallisesti varmistaneet paikan. Come on, coachi. Mä oon ylpeä syystä. Jengi ei uskonut suhun, Archibald. Sä olit B-coachi. Fanit ei ollut ihan varma, mitä tommosella B-coachilla tekee, mutta sä oot vakuuttanut mut. Ehdottomasti. Ihan jäätävää tekemistä ollut. ...7-0 voitto Islanders. Siis nyt jo 50 voittoa täynnä runkosarjassa. Voitko näyttää AHL-pisteet? Joo. Mä näytän kaikki nuo pisteet tässä kauden loputtua. Simuloidaan kauden loppuun, niin käydään sitten kaikki läpi. 52 voittoa. Oisko 60 voittoa, hei? Ei ole kyllä pelejä tarpeeksi jäljellä. 54, mutta tosta 55. Hohohoho. Siis viime kauden pettymyksen jälkeen, milloin me pudottiin loppumetreillä pudotuspelitaistelusta, niin pienillä täsmämuutoksilla, coachin vaihdolla, 57 voittoa runkosarjassa. Katsotaan pistepörssi ja Marco Rossi, herran jestas. Okei, katsotaan jengitilastot sittenkin ensin. Hei, me voitettiin meidän divisioona. Aivan loistava. Aivan loistavaa. Columbusin jälkeen ja Rangersin jälkeen. Katsotaan koko NHL. Me oltiin Floridan jälkeen NHL:n paras joukkue. Tie kulkee Floridan läpi. Niin se menee aina näissä franchiseissa. Mutta positiivista on se, että Florida tulisi meille vasta konferenssifinaaleissa vastaan. Okei? Eli... Ai. Mutta meidän pitää päästä konferenssifinaaleihin vielä. Me ollaan nuori joukkue. Ei ole ehkä playoff-valmiudessa. Pitää ottaa maltti tähän, mutta hyvältä näyttää. Mennään katsomaan meidän AHL-pumppu. A-turattu 65 pistettä tuomalla ja järkyttäviä miinuksia. Suomi AHL-jengille nyt ihan lähettää homma, mutta joo, kyllä ne tehoja tekee. Käydään katsomaan vielä toi meidän maalivahdit. Bobrovski, 69 peliä, iso vastuu ollut Bobilla, mutta parantanut tässä kauden edetessä. Eikä tässä. Sitten mennään playoffeihin. Ja niin kuin te tiedätte, playoffeissa loukkaantumiset menee päälle. Eli tähän tulee tää ekstra muuttuja vielä pudotuspeleihin. Nää ei ole tosiaan runkosarjassa päällä, ettei joka välissä pitäisi joudu vaihtaa kenttiä loukkaantumisten takia, mutta pudotuspeleissä se totta kai kuuluu asiaan. Sitten päivällä eteenpäin katsotaan, kuka tulee ensimmäisellä kierroksella vastaan. Mutta kyllähän niinku odotukset on tapissa ton runkosarjan. Rahantuloa ei voi estää! Lupasin 10 subia, jos Toronto finaliin tässä lohtuu. Kiitos, Serge. Kuka on vastassa?
Jännittää. Ottava Senators. Huhhuh. Sama joukko, mikä Torontolla oli vastassa tänä vuonna ensimmäisellä kierroksella. Mielenkiintoista. Mennään katsoa Ottavan rosteri. Nekin voitti 48 peliä runkosarjassa, eli ei mikään niinku ihan... Ei mikään ihan nobody-jengi. Täällä on ykkönen itse asiassa todella hyvä. Stutzle, Tkachuk ja Batterson. Kaikki noin 90 overall. Kakkoskenttä Pinto, Kosen, Zetterlund. Itse asiassa hyökkäjiä, jos katsotaan overalleja, niin tämähän on todella tasainen meidän nykyisen joukkojen kanssa. Todella tasainen. Mitä chatti sanoo? Kumman hyökkäys on parempi? Tai sanokaa suoraan, kumman joukko on teidän mielestä parempi paperilla. Pakisto, Sanderson, Sub, Chabot, Kulak, Ledis, Kandela. Mä nyt on ihan rehellinen. Jos katsoo paperilla molempia joukkueita, niin tämähän on ihan 50-50. Musta oikeasti tuntuu... Ulmarkki 88. Musta vähän tuntuu, että meidän joukko on ylisuorittanut. Tää on yllättävän 50-50 niinku paperilla. Mut hei, Marner on 97, Rossi 91. Kyllä mä sanoin, että meidän hyökkäys on just pikkasen parempi. Puolustus. Niin, no puolustus on kyllä ihan 50-50. Meillä on hyvät pluskemiat. Ne vähän voittaa maalivahis. Mun mielestä sun jengi on parempi. Joo. Sun jos Marner suorittaa. Mitch Marner ja pudotuspelit. Mutta nyt on Helsinki. Tää ei oo mikään Toronto enää. Ootteks te äijät valmiita? Se on pudotuspeliaika. Ensimmäinen peli vastassa Ottava Senators. Pitää suojella Helsinkiä. Kotikenttää. Ensimmäinen erä. Ai. Tim Stutzle tulee kovaa tähän pudotuspelisarjaan. 2 maalia heti ensimmäiseen erään. No f***ing goals against anymore. Defend. If you struggle Laitoin offensively, loukkaantumista, joo. defend. Bring something on the table. Toinen erä. 3-2. Blake Wheeler ja Rossi. Nyt kolmas erä. Come on, äijät. Ei voida hävitä kotikenttä etua heti ensimmäiseen matsiin. Ja Jokiharju kolmoskentästä ja Kosens painaa YV:llä. Ottava YV. Mä sanon, tästä Ottava-sarjasta ei tuu helppo. Ottava oli yllättävän hyvä joukkue. 5 minuuttia kellossa, 4 minuuttia, 3 minuuttia. Ei oo totta. Minuutti. Kyllä me mennään kattoo, äijät. Viimeinen minuutti. Ottava vasta. Lukitaan tosta valmentajan paikka. Tosiaan painatte starttia tossa. Moni on kysynyt, miten te pääsette näihin peleihin mukaan. Jos pelatte franchisea, niin startista pääsette tosta simulointiruudusta tähän silloin kun haluatte. Ja L3 pääsette ton VLM, meinaa valmentaja, niin pääsette. Tiigaa pelejä. Äijät. Kuva-asetukset. Otetaan täältä lähetyskuvakulma. Mukavampi kattoo. Sitten mulla on nämä pelin muuten asetukset ollut. Itse asiassa tämän koko franchisein tossa 5 minuutissa, niin laitetaan täyteen 20 minuuttia. Ja ei kun mennä. Noniin, siis tää on niin tärkeä tää eka peli. Tää on niin tärkeä. Ei voi Ottava kotiatua tästä. Näytetään, että me ollaan clutch-joukkoja ja me tasoitetaan tää viimeisellä minuutilla. Kakkoskenttä on askessa. Mikael Granlund, Patrick Kane ja Anton Lundell. Ollut kyllä jäätävä tasainen peli. 35-34. Laukauksetkin. Miten meidän kotihallissa on näin paljon punasta? Ei. Eihän näitä mistä Ottavasta Suomeen asti varmaan lentänyt katsoa playoffeja. Mitä Suomessa tapahtuu? Ei, ja Patrick Kane! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle! Se on isku maaliin! Patrick Kane, tämän takia kesällä sä otat näitä kokeneita äijiä tänne joukkueeseen. Anton Lundell alueelle, takapatia ja Patrick Kane, Chicagos moninkertainen Stanley Cup-mestari, laittaa takatolpat sisään. Ja coachi. On ikä reaktio. Coachikin tietää, kun tärkeä peli toi on. Marneri Kotkaniemi heittää vähän klikkiä tossa noin. Iso häkki. Tarvitaan seuraava. Ykkönen jäällä. Rossi, Mitch Marner, Patrick Laine. Voisiko ne ratkaista? Ulmark. Sanderson ja Mitch Marner tulee paineella! Ja Patrick Laine! Siis kyllähän Patrick Laineen nyt pitää tosta tällä. Toi on se Patrick Laineen ylivoimainen vahvuus, että one-timer uppoisi tosta, mutta ei laita. Spurgeon. Mitä sä Spurgeon? Kiekko liikkeelle, nyt kypärä lentää ilmaan. Batterson. Ei! Hieno Marner. Hyökkäämään vaan. Patrick Laine. Otetaan vaihto tähän väliin, äijät.
Laine heittää syvää. Ai. Oli huono heitto. Mut Rossi on siellä, niin Rossi, sub, Stutzle. 12 sekuntia. Ei voi enää tässä vaiheessa antaa Ottavalle maali. Batcherson, hieno niitti, Pish. Vielä käännä. 5 sekuntia. No niin, maltti. Kun näet menetät. Se on jatkoaika. Maltti. Kyllä se on näin. Oi, mitkä pudotuspelit on luvassa. Siis tää joukko on kyllä tää joukko on vanginnut mun sydämen. Ollaan niin ennalta aikataulua. 56 voiton runkosarja. Ensimmäinen pudotuspeli. Kamo. Taistellaan äijät. Tää on meidän matsi. Rossi. Pish. Laine. Rossi ajetaan. Stutzle. Tub tulee hyökkäysalueelle. Se on paha. Batterson on paitsiossa. Uutta mies taaskin. Mikael Granlund, kapteeni kattoo siellä. On jännittävä. Ykköskenttä jatkaa. Rossi, Marner, Patrick Laine. Rossi Pishille. Pish. Rossi, Marner. Spurgeon alueelle. Spurgeon ja ajetaan aivan levyyks. Marko Rossi! Laine Rossi ei laita tuosta jäätävä seivi Ulmarkilta. Spurgeon. Rossi. Marner! Ei tee. On kova jatkoaika startti. Batterson millä muuvilla tulee. Ei voi mennä ikinä Bobille noin Spurgeon. Pakko. Ja Spurgeon vedetään aivan levyyks tonne kulmaan. Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. Patrick Laine hyökkäysalueelle. Mitch Marner ja maila poikki. Laine antaa runtua siellä. No niin, kakkoskenttä aski. Pakko saada vaihto. Marner menee vaihtoon nyt. Sanderson, Kosens. Teemo Teräväinen. Joukkueen trade deadline hankinta. Truba nostaa hyökkäystä. Kakko. Laita syvään kakko. Laita Teemo Teräväinen vetää ohi kiekosta. Chabot. Zetterlund hyökkäysalueelle. Chabot. Kulak. Hieno riisto. Kuka se on? Kaapukakko. Ei saa kiekkoa. Chabot. Kuinka kauan tää jatkoaika kestää? Zetterlund. Kakko. Sandin. Teuvo Teräväinen. Laittaa Kotkaniemelle. Kotkaniemi. Laidasta. Ei tee Teuvo Teräväinen. Sulla on 2 tonttia ollut laittaa tosta noin. Blake Wheeler. Painetta sinne. Iso niitti. Teuvo, Kotkaniemi, kolmoskenttä. Jokiharju vetää ohi. Miksi toi tontti tulee Jokiharjulle? Mikkola, Lundell. Nyt on jäätävä tempo jatkoa. Patrick Kane sai jo pelin tasoihin. Patrick Kane haastaa keskelle. Laittaa Jokiharjulle. Miksi se on edelleen se Jokiharju siellä? Kaveri haluaa ottaa rooliin. Krieg. Pitää painaa kiinni Mikkola. Hieno Mikkola. On hyvä. Mikkola nopeammin se kiekko liikkeelle. Lundell. Laidasta Lundell. Patrick Kaneille. Patrick Kane. Hyökkäysalueelle. Kane. Granlund. Vähän vaikeita ratkaisuja. Kanein rysty. Tiedetään, että on vaarallinen, mutta ei tällä kertaa. Sub. Sanderson nostaa siniviivan yli. Jakaa oikealle. Wheeler ja takatolppa aivan auki, mutta onneksi meillä on Sergei Bobrovski. Lähes erottissävytteinen mailatorjunta. Melkein 3 minuuttia mennyt jatkoaika. Kuka tämän pelin ratkaisee? Rossi. Spurgeon. Laitaa Patrick Laineelle. Ollut jo tontti ratkaista tää peli. Patrick Laine menettää. Team Stutzle. Batterson laidasta. Batterson ei voi päästä ja Bobin räpylä. Lähes erottissävytteinen Räpylä torjunta. Rossi vastaa Stutzle. Tärkeä aloitus. Pish. Mitch Marner. Marner hyökkäysalueelle. Marner ja Patrick Laine, toinen tontti ratkaista Pate. Laine. Ei mihin sä Laine laitat. Nyt meillä on täyspaine päällä. Pitäis päästä omiin. Marner. Atsuk. Marner. Hei nyt se ei... Rossi! Mä tarjoan sulle 11 miljoonaa, teet tän nyt. Ei. Marner.
oli Mitch Marnerilla tontti. Kyllä molemmilla on paikat ollut ratkaista. Ja vasta 3,5 minuuttia pelattu jatkoaikaa. Rossi. Ish. Mitch Marner ja Patrick Laine jälleen! Pate! Ei, come on, Laine. Koko Suomi kattoo. Sulla on ollut 3 avotonttia. Ei ihme, että se oli 30 pistettä vähemmän runkosarjassa kuin Rossil tai Marner, kun se ei tee näistä. Skandela. Zetterlund. Cousins. Mitch Marner. Kentät kaverit on aivan puhki. Pish! Ei voi ikinä mennä tosta. Nyt tarvitaan kakkoskenttä kehi. Alas takakarva Ledi. Mitch Marner tekee järkyttävää duunia, kun pitäis kyllä mennä vaihtoon jo Joel Armia. Meillä on 4. jäällä. Patrick Laine. Nyt on Laine. Ei laittanut. Laitoin jo hypemusiikit soimaan. Cousins. Zetterlund alueelle, Chabotille. Ja Bobrovskin räpylä heiluu. Herran jeestas, meillä on koko päivä tässä. Penni Laine, hei, kiitos euro 19, kiitos paljon. Missä Seppo oli? Mitä ihmettä? Mut kiitos joka tapauksessa. Sandin. Kane. Ja Kaneilla jäätävä tontti. Paksa. Me ollaan oikeesti koko ilta tässä, mut hei. Se on se arvosta. Onhan tää viihdettä. Vorak. Hyökkäys on. Tää on viihdyttävämpää kuin NHL-pudotuspelit. Lundell saa riiston. Chabot. Paksalle. Hieno niitti sinne laitaa. Lisää miehiä. Takatolppa kiinni nyt Jan Krok. Pelaa viivaa. Meillä on äijä siellä ekana. En näe kuka toi on, mut menettää kiekon. Viivassa Chabotilla. Chabot Jan Krokille, Vorakille. Ja Sandin on hyvin iholla. Patrick Kane. Granlund. Nyt on Granlund. Lundell. 2-1. Granlund rystyllä ja Lundell on siellä. 5 minuuttia pelattua jatkoaikaa. Lundell viivaa. Jokiharju. Mikkola, anna palaa. Mikkola, Lundell ei paina. Lundell hyökkäys alueella. Niko Mikkolalle ja Kaapo. Kakko. Kolmoskentällä on paikka ratkaista. Onko ykköskierros? Kyllä. Ensimmäinen kierros. Ensimmäinen peli. Kolmoskenttä. Teräväinen. Näytä, miksi mä hommasin sut. Teuvolla oli epäilijöitä. Siinä olisi ollut. Oli se ykkösrundin pikki ensi vuoden draftista ollut ton maaliarvoinen. Ei voi Wheeler päästä ja Bobrovskin räpylä heilahtaa. Mikkola. Teuvo Teräväinen. Teuvo hyökkäysalueelle. Näytä ne muuvit, Teuvo. Ei, kun oli vähän ylimielinen. Kakko! Teuvo! Mihinkäs? Mitä tekee Teuvo? Wheeler. Älä jaksa. Teuvo laittaa kiekon omiin, kun se on maali eessä. Teuvo, mitä helvettiä? Jokiharju. Kakko hyökkäysalueelle. Kaapo Kakko laittaa lämäriä, ei mee. Kotkaniemi. Laidasta. Kuka tän jännitysnäytelmän ratkaisee? Sub. Hienoi niittei. Pish. Hyökkäysalueelle. Kotkaniemi alueelle. Foligno! Neloskenttä ensimmäinen vaihto tähän jatkoaikaan. Armia. Neloskenttäkö se on ja Foligno! Siis tehkää nyt joku maali! Neloskenttä jatkaa. Tää on hyvä coach. Meidän nelonen oli ihan huikea. Sisikäs Foligno hävii aloituksen. Ledi. Pintolle. Meidän nelonen on tällä hetkellä ottavan kakkosta vastaan. Tää on vähän riski. Spurgeon hyökkäysalueelle. Toadräkillä. Joel Armia, Sisikas, kuka? Ei noin rystyillä mene. Nyt pitää saada vaihtoäijät. Parempaa, nyt ei vitti vaihtaa kyllä. No Armia hyppäs vaihtoon, hyvä. Tuleeko meidän ykkönen sieltä? Tuleehan se Mitch Marner. 97 overall Marner. Näytät, että sä ottaa jengin liideri. Patrickla ei, tää Laine on aivan jätettä. Siis, jos Laineen tilalla olisi kuka tahansa muun muotois voitettu tää peli jo. Patrick Laine. Rossille.
Rossi, keskelle! Tehkää nyt joku! Rossi, taklaa laita, Rossi, Mitch Marner, ja goal! Vielä se on! On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Ei, toi äijä aivan elukka! Patrick Laine vaiheiden jälkeen. Kiitos, Pate. Mä tarvis pitää. Huhhuh. Aivan käsittämätön ensimmäinen pudotuspeli. Ja kattokaa millä syötöllä Mitch Marner. Miten se osaa tosta vielä jakaa? Kaveri on aivan yksin keskellä, mut lavasta lapaa. Marner on playmaker, laittaa aivan jäätävän passin ja 5. kertaa Pate ei enää tähän peliin erehdy. Siis ihan 54 laukausta. Me oltiin aivan ylivoimainen tässä pelissä jatkoajalla. Siis aivan ylivoimainen. Mut hei, ei näitä jatkoaikoja lisää. Pumppu ei kestä. Tää on kyllä ihan uskomaton. Seuraava matsi. Toinen peli Ottavaa vastaan. Kaikki hengitetään nyt syvää hetki. Mennään tää sarja tässä videossa. Tai striimissä. Toinen peli. Vieläkin ollaan kotikentällä. 2-0 tähän olisi todella iso. Ottava voi edelleen varastaa kotiedun, jos voittamalla tämän peli. Ensimmäinen erä. 2-1. Sama. Teivo Teräväinen tekee maali, mutta sama kuin viime pelissä. Ottava painaa 2 maalia ensimmäiseen erään. Pitää olla hereillä äijät niistä pelejen starteista. Toinen erä. Ja 4-1. Tää on vaikea jengi tää Ottava. Siis ei ton ekan pelin jatkoaika näyttänyt yhtään siltä, että pitäisi olla näin tiukkaa, mutta kyllä se Ottava nyt vaan sit toiseen peliin on herännyt. Ei, mut hei, Teuvo 2 maalia jo. Hyvä Teuvo. Tän takia Teuvo on tässä jengissä. Kuvitella, tää peli olisi 4-0 Teuvo. Ylivoima. Ei tehdä YVllä. 9 minuuttia kellossa, 8. Tää ei kyllä riitä tähän peliin. Nyt tarvitsisi tasoituksen jo. Hei, Patrick Laine! Hei, okei, hei, come on. En mä voi jättää mun joukko. Siis nämä tasaiset pelit, siis onhan tänne pakko mennä katsomaan. Ihan pakko. Pystytäänkö me taas tasoittaa tää ottelu viimeisellä minuutilla? Taas mennään. Tässä pudotuspelisarjassa ei saa rauhoittua. Minuutti 12 jäljellä. Skandela. Teuvo Teräväinen. Teuvo millä muuvilla. Teuvo! Siitä kun Teuvo olisi tehnyt hattutempu. Spurgeon ajaa Peach. Ei pidä. Me ollaan, jos me tasoitetaan tää peli, me ollaan anti-Toronto Maple Leafs. Me ollaan se joukkue, joka nousee aina pudotuspeleissä lopussa, eikä paskohousu. Alright. Anderson. Tkachuk hyökkäysalueelle. Tkachuk, ei mene toi. Nyt pitäisi saada kiekko. Ottava pyörittää hyökkäysalueella. Peace. Patrick Laine. Otetaanko veskari pois? Laine heittää dumppi. Nyt pitäisi sit Laine mennä tekee hommia. Laine. Hyvä Laine. Tämmöstä Lainetta on näkynyt missään IRL:stä. Laine. Kattokaa mitä duunia. Mitch Marner. Nyt. Okei. Maalivahti pois. Just näin. Ja aikalisä. Mä saan ykköskentän takasaski. Just näin. Pitää nyt katsoa, että ykköskenttä menee ton. Just näin. Tyhjä maali. Ykköskenttä. Meidän ekstra hyökkääjä Patrick Kane. Rossi. Laittaa viiva. Spurgeon ja Patrick Kane. Me ollaan ihan älytön näissä otteluiden lopussa. Siis aivan älytön. Rossi. Tää on todella tärkeä aloitus. Pitää voittaa. Rossi vastaa Stutzille ja Stutzle voittaa aloituksen. Sanderson, saako purettua? Meillä on tyhjä maalikin. Mitch Marner, miestä seinille. Patrick Laine. Batcherson. Ottavan periaatteessa riittäisi vaan purku. Sanderson, mut pelaa ylimielisesti. Rossi, vielä olisi 17 sekuntia. Patrick Kane. Laineelle. Ei. Pate laittaa vihulle. Tkachuk, pelaa aikaa. Päälle sinne. Ei Tkachuk, nyt. Kyllä se on niin, että Ottava voittaa toisen peli.
laittoi vielä 0-0 Skiakon maaliin. Joo! Kyllä siis sillä sekunnilla, kun mä näin nämä molempien joukkueiden rosterit, niin olihan se tiedossa, että tästä tulee hikinen sarja. Ja me ei päästä helpolla. Ja näinhän siinä on just tapahtunut. Sarja on 1-1, Ottava mentäs. Ottava varasti kotiedun tähän sarjaan. 2 seuraavaa peliä Ottavassa. Ja niillä on loistava chanssi kyllä. Ottaa nyt niskalenkki 3. pelissä meistä. Mutta mä en oo kyllä muuttamassa mitään. Mä oon kuitenkin ylpeä, mitä jengi on suorittanut. Mä vähän katon tilannekatsausta, että ketkä on suorittanut. Rossi, Marner, 4 pistettä, loistavaa. Teuvo 2 maalia. On niin pieni otanta vielä, että vaikea niinku sanoa. Ei täällä ole -1 enempää kellään. Mites Bobi? No siis, Bobia pitää silmällä. Alle 90 torjuntaprosentti. Mulla on kuitenkin hyvä 2 Annunen siellä. Et jos Bobi ei suorita, niin mä oon kyllä valmiin laittaa Annusen kentälle. Sitten, ensimmäinen vieraspeli tähän pudotuspeli kevääseen. Ottava vastaan Helsinki Northern Lights. 3. peli, ensimmäinen erä. Ei voi jokaiseen ensimmäiseen erään päästä 2 maalia omiin. Ei näin. Ei näin. Toinen erä. Onko Annunen luukulle? Onko ensi pelissä Annunen luukulle? 5 maalia omiin. Me johdetaan taas laukauksissa. Ei ole ohi tää peli vielä, mutta menee liikaa maaleja omiin. Ei vaan niinku tämmöisellä maalivahtipelillä, tämmöisellä puolustuspelillä, niin ei vaan pysty. Ei me voida voittaa tätä sarjaa. Hei, Foligno, nyt YV vielä. Tehkää please toinen vielä. Come on! Ja Patrick Laine on se. 4 minuuttia kellossa. 3. Ei voi mennä 6! Noniin, ja Ottava teki heti 2. 7 pönttöä, Bobby! Ja Ottava siirtyy 2-1 sarjajohtoon. Kyllä me maaleja saadaan tehtyä. Tää nyt ei oo siitä kiinni. Nyt on kyse puolustajista ja maalivahdista. Käsittämätöntä. Mä laitan Annusen maaliin, mä pidän ton puolustuksen. Tää puolustus oli NHL:n, siis me oltiin toisena koko NHL runkosarjassa. Nyt on Bobin vika. Nyt syytetään suoraan maalivahti. 4. peli, Ottava Senatorsia vastaan. Tää on pakko voittaa. Siis me ei vaan voida. 3-1 ottelusarjan johtoon Ottavalle ei salli. Ensimmäinen erä. Yes! Kato. Me päästettiin 3 pelissä putkeen Ottavalle 2 maalia ensimmäiseen erään. Annunen häkkii ja tilanne on aivan toinen erä. Hei herra jestas. Meillä oli 2-0 johto jälleen kerran. 2-2 viime... Ja Sabot tekee saman tien. Nyt äijät jumalauta! 15 minuuttia. Ja Anton Lundell tekikö alivoimali? Ei voi, miten Ottava tekee näin paljon maaleja? Siis ei meidän hyökkäyksessä ole mitään vikaa. 9 minuuttia. Come on, Kotkaniemi! Siis 4 maalia pitäisi riittää pudotuspeliottelun voittamiseen. 4 minuuttia, 3 minuuttia, 2 minuuttia. Mä menen nyt jo katto. Siis tää on ihan pakko voittaa tää peli meidän kauden kannalta. Aivan pakko. Herra jestas, mikä sarja. Nyt oikeesti maalivahdelta me tarvitaan 1 torjunta, niin me voitetaan tää sarja. Joka peli meni yli 4 maalia. Oho, Ottavassa vähän erilainen kuvakulma. Tää on itse asiassa ihan fiilis. Noniin, Sisikos. Spurgeon hyökkäysalueelle Armia. Meillä on 4 kenttää askissa. Aivan jäätävää rystypassi Armialta ja Lundelee laita. Kyllä Nightbot tarjoaa sakko. Joo, mä luulen, että mun pitää mun Nightbot-modia vähän chill. Heittää se vähän chillimmäksi. Noniin, 2 minuuttia kellossa. Armia, Marner ja Patrick Laine. Sanderson, Sub. Joo, loukit on kyllä päällä. Stutzle, Tatchuk. Alueelle, Peace. Rossi laidasta. Rossi.
Rossi! Rossi! On lähellä. On lähellä. Jos me voitetaan tää aloitus, me saadaan paine päälle. Ja Granlund voittaa aloituksen. Spurgeon. Nyt laitetaan hypemusa. Me voitetaan tää peli. Ja heti aina kun mä laitetaan hypemusa, niin tulee toiseen suuntaan. Sanderson. Tatsuka-alueelle. Hyvä Lundell. Ei voi bat! Hyvä Pish. Äijät, miettikää, tää on meidän Game 7. Meidän kausi on katkolla nyt. 3 peliputkea tätä Ottavaa vastaan meidän on vaikea voittaa. Lundell. Spurgeon! Toi Ullmark on ihan jäätävän hyvä. Kattokaa tätä eroa joukkueiden maalivahtipelissä. Ekin pitäisi itse mennä maaliin. Saispa itsensä tähän peliin tonne luukulle. Kakkoskenttä. Granlund, Lundell, Patrick Kane. Tää tasoitti sen ensimmäisen pelin viimeisellä minuutilla. Nyt tää kenttä voisi ratkaista. Dabo. Bosens. Kane. Granlund. Patrick Kane! Chabot toiseen suuntaan. Zetterlund nostaa alueelle. Zetterlund. Hieno niitti. Sandin. Patrick Kane. Nyt on Lundell tulossa. Hyvä maltti Kane. Mikä löytö? Trouba. Miksi Trouban numero on 65? Ihan sama. Kosens. Zetterlund. Kulak ajetaan. Chabot. Hyökkäysalueelle. Chabot. Mies seinille. Pinto. Älä päästä kävelee siihen. Pitää jäädä Annunen. Hyvä Annunen. Aivan jumalattoman tärkeä torjunta. Ykköskenttä kentällä. Kuinka lähellä oli Ottavalla painemittari? Mä voisin ottaa kyllä aikalisän tähän näin. En mä näe sitä. No luotetaan, että Rossi voittaa aloituksen. Rossi. Hieno Rossi. Se on meidän kiekko. Wheeler. Patrick Laine. Älä menetä Laine siinä. Mitch Marner. Rossi. Ai, kun on vaikee syöttö. Pate tulee isolla niitillä. Rossi tulee kanssa. Tää on fyysinen tää meidän ykkönen. Patrick Laine. Marner. Ylivoima. Mä hämmennyt ihan sikaan, kun mä luin ylhäältä tyhjä maali, mutta se johtui siitä, että noitti jää. Ylivoimalla paikka ratkaista. Come on äijät. Liigan parasta ylivoimaa. Granlund. Teräväinen Lundell. Tää on meidän kakkosyyve. Teuvo! Lundell. Jokiharju. Teuvo! Jokiharju. Teuvo! Kokeilee! Ullmark kyllä napsii aika kivoin. Kakkoskenttä edelleen. Tässä voisi joku aloituskuvion keksiä. 4 sekuntia. Äijät, Granlundille ja Sandin laittaa Lundellille one-timeri. Kuunnelkaa coachi. GM coach. Ei, Granlund häviää aloituksen. Teuvo! Ja kyllä, hei. Kyllä te tiedätte. Kyllä te tiedätte, miten tää homma toimii. Jälleen kerran jatkoajalle 4-4 tilanteesta. Me ollaan oltu tässä ennenkin. Ensimmäinen peli voitettiin jatkoajalla. Oliko silloinkin peli jopa 4-4? En muista täsmälleen. Mutta nyt. Ollaan sarja 2-1 häviöllä Ottavalle. Patri! Laine, please! Ja logo. Vähän malttiilainen ratkaisu. Ottava johtaa 2-1 ensimmäisen kierroksen pudotuspelisarjaa. Me ollaan niinku paperilla ennakkosuosikkeja kyllä meidän jäätävän runkosarjan jälkeen, mutta Ottava laittaa meidät tiukille. Murray Mathias. Rossi laittaa Laineelle. Marner. Rossi. Marner! Herra jestas, mikä torjunta! Aivan käsittämätön kuvio meidän ykköskentältä. Näittekö? Kiekko liikkuu kuin... En tiedä. Rossi voittaa aloituksen. Patrick Laine. Mitch Marner! Ja ui koiraa tuolla toi Ullmark. Ei se nyt joka kiekkoa voi saada kiinni. Lähes erottissävytteinen mailatorjunta. Rossi. Spurgeon. Patrick Laine. Marner! Aivan käsittämätön kaveri tää Ullmarkki. Aivan käsittämätön kaveri. Miten tälle äijälle voi tehdä maali? Laine jakaa Marnerille ja sieltä siis ottiko se mailalla sen?
Kyllä siis maalivahtipeli on tällä hetkellä tämän sarjan niinku ero. Mitch Marner. Laine. Vieläkin on YV jatku. Laine. Ei. Rossi. Patrick Laine. Marner. Ei. Ei nyt ainakaan. Ei voi. Iso blokki. Vielä olisi 50 sekkaa YV. Että olisi niin iso tehdä. Sub. Älä. Spurgeon. Hyökkäysalueelle. Spurgeon. Käsittämättömän huono ratkaisu. Nyt kakkosyve äijät. Kakkosyve. Ykkösyve ei saanut mitään aikaa. Vielä olisi 30 sekkaa aikaa tehdä. Mitä tuossa Spurgeon? Ei mitään ihmettä! Anteeksi. Lundell. Mitä tossa tapahtuu? Lundell. Siis Spurgeon laittoi vaan vihulle lapaa ja meni ite vaihtoon. Oli aika... Joo, Spurgeon olisi lähtenyt kyllä hiuksista helvettiin, jos toi olisi mennyt maaliin. Krieg. Ylivoima loppu. En mä kestä tätä. Perron. Granlund. Stutzle. Hyökkäysalueelle. Sanderson. Wheeler. Stutzle, älä vieläkin jakaa. Nyt kyllä Ottava. Hei, Stutzle taas loukkaantuu. Näittekö? Stutzle piti sen jalkaa. Oisko Stutzle sivussa? Oisko sivussa? Subi laittaa suoraan tohon noin. Ja Stutzle pitää jalkaa. Siinä saattaa olla loukkaantuminen. Tää olisi todella iso kyllä meille, jos Stutzle olisi sivussa Ottavalta. Nyt meidän vaan pitää hoitaa ja jättää peli. Hyökkäyspallotus. No ei, siellä se Stutzle on heti. Eihän se ole mitään loukkaantunut. Mä vähän toivon jo. Marner. Patrick Laine. Laine ratkaisi yhden jatkoajan meillä. Ja luistelee siis aivan suoraan vastustajan puolustajia päin. Hyvä taklaus Marner, mut Laine on paitsiossa. Viime jatkoajassa kesti semmonen 6-7 minuuttia. Mitä luulette chatti? Kestääks pidempään vai? Ratkeeks tää nopeammin? Ledi. Hatsuk. Stutzle. Rossi. Hieno riisto Rossilta. Vähän on nyt vaikeeta. Me pelattiin ekan pelin jatkoa aika paljon paremmin. Meillä oli vähän ihmeellisiä ratkaisuja nyt. Ehkä näkyy, että tää on niin tärkeä peli nyt meidän joukkueelle. Niin ratkaisut ei oo samaa luokkaa. Jännitys näkyy. Me ollaan kuitenkin nuori joukkue. Ai, kun Marner laittaa riskillä tos viivan päällä noit poikittais syöttöä. Noit mä oon nähnyt ihan liikaa Marnerilta. Marner. Rossi! Hyvä haku, mut Ullmark. Meillä on 51 laukausta, mut Ullmark on aivan muuri tuolla maalilla. Sisikas. Vastaa Stutzle. Hieno aloitusvoitto. Hatsuk. Ei voi päästä Hatsukkiin. Ei voi. Poligno. Neloskenttä kun tää ratkaisee. Poligno. Hieno! Sisikas! Missä se on? Ei oo maalissa. Poligno. Armialle. Ei se saa sitä. Pinto. Ledi. Kosens. Alueelle. Hieno Sandi. Hyvä niitti. Poligno. Nostaa alueelle. Nyt olis... Armio! Voi herra jestas! Et se on... Siis 2-0 hyökkäys ja ratkaisu on rystylaukaus. Kosens. Pinto. Älä... Täällä on peli käynnissä. Pinto vetää. Jakub Truba laittaa kiekon omiin. Ei jumalauta.
No, hei, sarja on 3-1. Katsotaan loukkaantuuko Ottavalta nyt ketään tossa. No hei, okei, Stutzle, no mut jalkavamma, joka ei estä pelaamista. Voi persee. Mitä te fanit sanotte, että Ekille kenkää? Me oltiin laajennusjengi on toisella kaudella NHL:n toiseksi paras joukkojen runkosarjassa. Ei voi GM sille mitään, että Trouba laittaa... Me helvettiin täältä. Trouba laittaa kiekko omiin. Mä laitan ihan samasta. Sinä vaikka tilalle. Vitu Trouba. Jokiharju kakkoseen. Trouba pelaamassa peliikää tällä. No niin, sit käsittämätöntä. Hyökkäys toimii, mutta puolustus ei ole toiminut. Ehkä toi Trouban ottaminen pois tuolta nyt auttaa. Alright. Ja sitten... Noniin, ja Bobby... Pitää luottaa meidän ykköskassari. Annun ei ollut yhtään parempi. Bobrovski maali. Nyt ajat oikeesti. Me taistellaan tää vielä. Kausi on katkolla. 5. peli. Ottava vastaan. Ottava johtaa 3 sarja. 0-0. Toinen erä. 0-0. Nyt me tarvitaan niitä maaleja sit, kun ei omissa soi. 14 minuuttia. 13 minuuttia. 10 minuuttia. Ei me voida mennä taas jatkoajalle. 4 minuuttia. 3 minuuttia. 2 minuuttia. Minuutti. Viimeinen minuutti. 0 ja jatkoaika. Älkää jaksako oikeesti. Tämä on kyllä yksi käsittämättömimmistä sarjoista, mitä mä oon niinku GM-nä joutunut katsomaan. Joka ikinen peli jatkoajalle. Me ollaan tehty 4 maalia joka peliin tähän sarjaan. Sitten kun puolustus yhtäkkiä ja me hävitään niistä silti 3 peliä. Ja sitten kun puolustus toimii, niin sit me ei saada maalia enää. Onks chatti, uskotteko te vielä kotikentällä Helsingissä? Uskotteko te vielä? Noustaaks me vai päättyykö tää homma tähän? Mitä luulet? Tatsu. Mulla on vähän huono fiilis tästä. Laine. Rossi! Come on, okei. Eihän tää jääkiekkopeli voi hienommalla tavalla päättyä. Maltti. Hikinen 1-0 voitto. Bobrovski on takaisin. Trouba ei laita enää kiekkoa omiin. Niin ei mene omiinkaan maalei. Ja sarja on 3-2 Ottavalle. Me ollaan pelissä mukana. Tullaanko vielä? Tullaanko vai ei? Kamo! Hype päälle! Kuudes peli Ottavassa. Sarja 3-2 Ottava. Nyt mennään kyllä hitaalla simulaatiolla. Ja Mikael Granlund, ottelu ensimmäinen maali. Vitsi tää jengiä luovuta. Ja Dvorak heti Bobrovskille. Tiukka on peli. Ottava ylivoimalla. Pitää kestää nää YV. Ensimmäinen erä on lopussa ja Anton Lundell ylivoimalla. Meidän YV on ollut kyllä hyvä. 2-1 ensimmäisen erän jälkeen. Ja Blake Wheeler. Miten voi Blake Wheeler joku 80 overall tehdä näin paljon maaleja tuolla neloskentässä? YV taas. Olitsko? Ei. Ja nyt taas menee omiin liikaa. 8 minuuttia. 6. Testaa sitä annosta. Bobby pelasi just 0 peli, hei. Oi vitsi, mulla on hiki. Jos me hävitään tää peli, niin sarja on siinä. Komo, me voitetaan. Niin tää on 7 pelin sarja. Nyt oikeesti joku suorit. Ei salli, Ottava YV:llä. Kuka? Tää oli pitkä YV, herra. Ja Patrick Laine! Vieläkö? 10 minuuttia. Ei voi olla jatkoaika enää. Ei vaan voi.
5 minuuttia. Ei jumalauta. 4 minuuttia. Nyt mennään kyllä kattoo loppu. Taas 4 maalia mennyt omiin. Tää on kun kattos pelikanssi. Aluksi ollaan kakkosia ja sit täys farssi. Kaikki on pelissä. Se oli siinä. Hei! 3 minuuttia kellos. Meillä on aikaa vielä. Come on, äijät. Patrick Laine, sä oot ollut tosi clutch. Missä sä oot sillä kameran takana? Ei kukaan näe sua. Rossi. Mikkola. Hyökkäysalueelle. Mikkola! Vorak. Young Rock. Ei. Bobby. .30 jäljellä. Kuka nousee esiin? Ei mulla ole oikein... Sit nyt hyökkäjä mä rupean miettimään, niin kaikki on kyllä ykköskenttä on suorittanut, kakkoskenttä, kolmas, kaikki on kyllä suorittanut. Tää on nyt ollut enemmän siitä kiinni, että kiekko menee omiin. Mut hei vielä, ei oo kausi ohi vielä. Taistelkaa, uskokaa! Sanderson. Laine. Riisto sieltä. Ei. Kyllä hyvin saa ottava pelattua kello. Nyt oli ylimielinen ratkaisu. Spurgeon. Pitää voittaa se sininen. Et voi menettää siihen. Spurgeon. Ei. Stutzle, miten se... Patterson. 2 minuuttia. Nyt on peli pyörii ihan väärässä päässä. Kakkoskenttä. Mikael Granlund. Granlund laittaa syvä. Sub. Sanderson laittaa Zetterlundille. Kosens, Pinto, se on siinä. Bobby pitää vielä toivon elossa. Ei voi olla... Jätkät, kausi on katkolla, me päästä hyökkäyspäähän. Sub. Ei jumalauta. Eteen nyt. Kumpi taas sitä maalia yrittää tehdä? Patrick Kane. Siis yrittäkää edes. Kolmoskenttä ja vähän äkkiä sinne kentälle. Lundeille. Ei me ei päästä hyökkäysalueelle. Tetterlund. Nyt pitäisi saada aikalisä. Sub. Jokiharju. Ei voi olla totta. Sub. Kiinni siihen Battersoniin. Pinto. Hieno blokki, teräväinen. Kotkaniemi, please. Kakko. Siis ykköskenttä. Ei vittu, nyt vaihdetaan kesken, mutta ei se haittaa. Chabot 45 sekuntia. Bobby, pidä. Mä olisin sanonut aikalisä. Patrick Laine. Please, Pate. Armialle. Miksi meillä on armia kentällä? Mitä Joel... Mä laitoin ykköskentä. Miksi meillä on armia kentällä? Warner. 30 sekuntia. Ei Nyt mun on pakko ottaa veskari pois. Spurgeon. Pakko ottaa veska pois. Peace. Bobby, mene sinne penkille nyt. Laine. Mitä helvettiä, Laine? Warner. Mut Pate. Yritän nyt. Rossi! Chabot tyhjä maali. Rossi! Pate! Ei oo totta! Pate pitää käsiin niskassa. 9 sekuntia. Patrick Laine saa aivan älyttömän tontin. Miten sä et laita tästä? Okei, 9 sekuntia. 9 sekuntia. Ketä mä laitan tän? Oi. Okei, noniin. Marner tonne. Joukkueen kapteeni Granlund. Tonne sitten. Joo, Laine tulee heittää one-timerin tonne Spurgeonin tilalle. Peace. Kuka olis? Olisiko Lundeli? Nyt mennään 5 hyökkääjällä. Tai Teuvo Teräväinen. Iso hankinta kesken kauden. Noniin, come on boys. Toivo elää vielä. Eiks mä vaihtaa se? Noniin, jes. Käy ite pelaan noin 99 sek. Arvat tekisikö mieli, mut mä en kuset. Aikalisä. Rossi, elämässä tärkein aloitus. Rossi! Marner!
Näin se päättyy. Ottava Senators voittaa runkosarja 2 Helsinki Northern Lightsin ensimmäisellä pudotuspelikierroksella. Ensimmäisellä. Ai. Kyllä nyt sattu. Fanit huutaa GM ulos. Kyllä muakin saat. Mä oikeesti luulin, siis se runkosarja näytti niin hyvä, että mä luulin, että tällä jengillä voisi riittää. Mut ei riitä. Ei riitä. Toinen kausi loppupöttymykseen, mutta ihan sama mitä fanit sanoo, niin tää oli positiivinen kausi. Ekalla kaudella me ei päästy pudotuspeleihin, me voitetaan 56 peliä runkosarjassa toisella kaudella. Jos mulle olisi sanottu kauden alussa, että me päästään pudotuspeleihin, mä olisin jo siitä ollut iloinen. Kokematon joukkue, niinpä. Joo, oli meillä siellä Patrick Kanea, Spurgeoni, Granlundi. On siellä muutamia kokeneita äijiä, mutta Trubakin laittaa kiekon vaan omiin siinä lopussa. Oisit kokeillut Annusta. Siis se Annunenhan oli sen yhden pelin pelaamassa ja ihan samalla lailla se imuroi. Tää oli ikävä tappio. Ikävä tappio, mutta ei voi mitään. Simuloidaan kausi loppuun. Katsotaan kuka voitti. Katsotaan vielä kauden palkinnot. Ja. Jätetään homma siihen. Mut hei, kertokaa nyt chatissa ja kertokaa sitten YouTube-videon kommenteissa, mitä mä teen tälle joukkueelle ensi kaudella. Koska me ollaan tosi mielenkiintoisessa tilanteessa. Meiltä vähän puuttuu ne starat, mutta meillä on hyvä balanssi tässä jengissä. Meillä on niin kuin oikea pohja nyt sen Stanley Cupin voittamiseen. Oikeasti. Meillä on oikea pohja. Ja muistetaan, että tämä on 5 kauden franchise. Me ollaan 2 pelattu. Meillä on 3 kautta aikaa, mutta se pitäisi riittää. Mä käyn nopeasti katsoa nämä playoff-tilastosta. Sitten Marner ei tehnyt maaliakaan. 97 overall. Vähän on nyt Toronto-vibaa kyllä, mutta yli piste per peli kuitenkin. Laine teki 4 maalia. Olisi voinut tehdä kyllä enemmänkin. Teuvo -4, mutta 4 pistettä. Kyllä mä oikeasti yleisesti sanon, että hyökkäys oli hyvä. Kattokaa nyt tätä Trubaa. Siis 0+0, -7. Ei ihme, että me ruvettiin voittaa pelejä, kun Truba otettiin pois. Truba ei ainakaan pelaamassa peliäkään enää Helsingissä. Aivan varma, teki vielä yhden oman maali. Ja siis tää on nyt kans toinen juttu. Bobilla on vielä vuosi jäljellä sopimusta, mutta ei tämmöisen maalivahtipelillä voi voittaa. Te huusitte sitä Annusta. Annunen pelasi yhden pelin, pelasi vielä huonommin. Puolustuksen vahvistuksiin hyökkäys todella hyvä. Näin mä sanoisin kans. Kyllä, en tiedä mitä fanit on mieltä, mutta mä sanoisin itse, että hyökkäys pidetään mahdollisimman samana. Tampa Bay Lightning ottaa Stanley Cupin. Ja sitten puolustukseen lähdetään tekemään muutoksia. Näin se on. Otan pudotuspelipuu. Miltä siellä näytti? Mihin asti Ottava pääsi? Täällä on Ottava voitti toisella kierroksella Columbuksen 4-3, mutta hävisi Tampalle sitten konferenssifinaaleissa. Ja Tampa Bay Lightning voittaa Stanley Cupin. Joo. No, mutta Tampa on kova. Odotin itse asiassa IRL Tampat vähän parempaa tällä kaudella, mitä oli tulossa. Sitten vielä kauden palkinnot ja jätetään homma siihen. Joo, puolustuskuntoon. Ota draft vielä tähän live. Ei. Draft ja off-season sitten ensi jaksossa. Tämä on mennyt jo tosi pitkäksi, tunti 20. Stanley Cup voittaja, Tampa Bay Lightning. President's Trophy, Florida Panthers. Mut hei, nyt chatti. Olitteko te tyytyväisiä? Oliks fanit tyytyväisiä tähän kauteen? Miettikää ennen kautta nyt, mitä tältä jengiltä odotettiin. Ei nyt voi ehkä sanoa, että on runkosarjan jälkeen voi tyytyväinen, mutta niinku mun mielestä me ollaan nyt oikeassa suunnassa kuitenkin. Artros, Auston Matthews. Käydään muuten katsomaan, pistet se teki. Barkov voitti Hartin toista kautta putkeen. Barkov on suorittanut kyllä. Oli hyvä kausi. Joo, ei. Joo, olen. Perus Toronto-kausi. Niin näkyykö mun Toronto-fani, jos tässä yritetään etsiä niitä positiivisia juttuja. Makari voittaa Norriksen. Reinhardt Lady Bingin. Toista vuotta peräkkäin. Tai 3. vuotta peräkkäin, herran jestas.
Vai onko tää toinen? Toinen kautta. Sitten Coburn, Calder, Consmite, Braden Point. Mennään itse asiassa katsomaan, millainen jengi tuolla Tampalkin oli. Vesna Fleury! Anteeksi. Kukaan meidän pelaaja ei saanut mitään. Surullista. Okei, osa teistä on tyytyväisiä, osa ei. Ymmärrettävää. Mennään katsomaan tuota Tampa Bay. Rahantuloa ei voi estää! Lainattu. Joakim Kemeil. Kiitos Japi 6 eurosta. Joo, okei, meillä on tulossa siellä farmissa. Pointti, Kutcherov, Gensel, Hedman. No siis onhan tää nyt aivan käsittämättömän kova joukkue vaan. Siis jos vertaa vaikka meidän jengiin, niin ei meillä ole tämmöisiä staroja. Meillä on Mitch Marner ja siihen jää. Siis tää Tampan kärki on ihan käsittämätön. Ja sit niillä on... Anteeksi! Niillä ei ole edes vasipöntössä. Niillä on 82 overall Hugo Alnefelt. Ottanut paremmin kiekkoa kiinni kuin Sergei Bobrovski otti meillä. Ja vielä viimeinen juttu tähän näin, niin mä menen kattoo siis koko NHL noin pistepörssi. Mä tiedän, että tää kiinnostaa aina jengiä. Kuka on tehnyt eniten pisteitä koko NHL:ssä? Matthews 130 pistettä, 70 maalia, herranjestas. Barkovi, no ei ihme, että voittaa hartteja, kun hyvä kahden suunnan pelaaja tekee 130 pistettä. Aivan käsittämätöntä. Rantanenkin tehnyt 122 pistettä. Mitch Marnerkin aika pitkä, tai Rossikin aika korkealle pääsi pudotuspeleissä. Mutta nyt on mielenkiintoinen jakso tulossa. Ensinnäkin varaustilaisuus tulossa. Jännä nähdä, ketä siellä on saatavilla, mutta muistakaa, että meille ei ole meidän ekaa 3 varausvuoroa. Eli se on aika ohidrafti meille. Ja sit iso juttu tulee olemaan se, että meidän sopimustilanne, niin Marco Rossille tarvitaan sopimus. Me päästään kohta neuvottelemaan Rossin kanssa. Mä voin tässä näyttää teille. Mä luulin, että se 10 miljoonaa ennen kautta oli iso määrä, mutta Marco Rossi pyytää 13 miljoonaa. Aivan käsittämätöntä. Meillä tulee iso jakso ensi jaksossa. Yrittää Rossi saada halvemmalla. Toi on vaikee. Mutta tämä kaikki ensi jaksossa. Kiitos kaikille, kun katoitte. Hullu hype ollut tästä franchise-sarjoissa ja näissä liveissä ylipäätään. Niin on ollut tosi ilo nähdä. Ja hei, ei mitään. Muistakaa subata, jos et ole subannut kanavaa. Se on ilmasta. Jesi, mä oon ihan törkeästi. Yli 50% tämän kanavan katsojista ei ole itse subannut. Joten mitä te teette? Subatkaa. No mun ties. Ei mulla muuta. Nähdään ensi viikolla liveen parissa. Franchise-live joka keskiviikko kello 3 ja BA Pro joka keskiviikko kello 3. Kiitos ja näkemiin.